Karvosen tappioon. Mitkä ovat tiedetty tällä hetkellä? Oltiin ehkä vähän pehmeitä ja on aika paljon yläkäyttäjätä tappoja tai pisteitä. Sitten ei ole tuolla alas, niin mä en tuolla leijätä tänne. Mitä peli omasta mielestä kaattaa näin? Oltiin vaan niin pehmeitä ja eikä ehkä niin ollut kokonaan täällä. Pelattiin puolin tehoilla ja jos puolin tehoilla, niin ei siinä voi tulla sitten. Miten sun oma peli tänään tulkistui? No ihan hyvin. Ei siinä kummempaa. Huomenna ja sunnuntaina palataan jäähalliin, mikä on varmaan omalta kotikentältä. Mitä luulet, että tällä Pasilaan ottelulla mitään vaikutusta peliin? No enpä usko, ei näin niinku nää korit mitenkään erilaisia juttu sielläkään. Tää on vähän pienempi hallin, mutta ei muuta. Varmaan yleisenkin reaktio tuntuu vähän läheisemmin, että tämmönen näin kovaa. No vaikka on vähän pienempi halli, niin vaikka vähemmän porukkaa, niin kuuluu silti hyvin kattomaan. Ja nyt on kaksi peliä jäljellä. Molemmat sitten pakko voittaa, että A-divisioonan paikkojen säilyy. Kyllä. Tuleeko yhtään lisää paineita? No en mä tiedä. Mennään mitään hauskaa ja pelataan omaa peliä ja katsotaan, mihin se sitten jää. Perfect. Kiitos paljon.